Moi! Se on Pääs Kertsi täällä. Tervetuloa uuteen videoon ja nyt on video sitten ensimmäistä kertaa joulukuussa. Sori, että mä en ole hetkeen kuvannut, koska no, ei kukaan katso näitä pitkiä videoita. Niin, että mä ajattelin tehdä pitkän videon, että mulla on hirveästi ideoita, koska mä en keksinyt mitään joulusarjaakaan, koska ja sit mä en ymmärrä mikä juttu mun on, että mä en saa shorts-videoihin kommentteja päälle, vaikka mä niin haluaisin. Mä oon yrittänyt kaikkea, mutta mä en ymmärrä mitä mä teen väärin. Aina ja muuten, jos te näette mun ne lyhyt videot, niin mä sain tietää niiden heppojen rodut, mitä mä siinä videossa näytin, niin onneksi saan tietää. Eli tässä videossa mä sitten mun tallialueen ja mun hevoset ja kaikki nämä muut romut tästä pois. Eli mulla on vielä paikkaa, missä säilyttää näitä mun sleiseppoja, niin sen takia ne on tässä niin tämmöisessä vähän rumaskasassa mun lattialla. Mutta tässä on tää mun talli, ja täällä on mun tallialueiden niinku tyyppien hoitohevoset. Ja sitten niin mä oon tehnyt pahvista tämmöstä niinku rakennusta. Tämmöstä. Tänne mä laitan ehkä jotain hevosista tuossa tikkailla. Ja mä en nyt näytä tota yläkertaa, koska siinä on niinku siinä on pahvin palasia ja tämmösiä tikkuja, mitkä pitää sen tolleen. Mä en näytä se samalta, koska tuossa pahvilaatikossa näkyy sen pahvilaatikon logo. Ja en mä sitä tiedä, mutta en mä ehkä kuitenkaan viitti näyttää sitä, koska ihan vaan varmuuden vuoksi, en mä tiedä. Eli tässä videossa mä esittelen niin mun sleishepat, kerron mistä mä oon saanut ne, ja sitten mä näytän mun tyypit. Ja mä käytän tää Millaa nytten, koska mä ehkä jossain kohtaa, jos te tykkäätte tästä, ja mä saan valmiiksi mun suuren mahtavan projektin, niin jos te haluatte, niin tykätkää tästä videosta. Jos te haluatte multa jossain kohtaa jotain Schleiss-sarjaa, koska mä voisin tehdä semmoisen sarjan kuin Syysleiri, mutta no en mä tee sitä, jos teitä ei kiinnosta. Mut niin, jos tää video saa vaikka, mä en oo saanut niinku yhtään tykkäyksiä mun perusvideolle, niin no okei, no heitetään vaikka 10 tykkäystä. 10 tykkäystä riittää mulle, niin siinä mä voisin tehdä sen syysleirisarjan vaikka syksyllä aikaa sitten. Ihan sama kuitenkin. Mä päivän, että ne on 2 minuuttia. Joo, mennään asiaan. Ja sit mä esittelen nää kanssa järjestyksessä, mistä mä oon saanut. Eli mun ihan ensimmäinen sleisukko on tässä. Tän nimi on Sara. Tää on lännenratsastaja. Ja tän mukana tuli sen hoitohevonen Myrsky. Ja tän nimi oli ennen Salama, mutta mä ajattelin, että mun mielestä Myrsky sopisi tälle enemmän, koska mä sain myöhemmin hevosen, mikä näyttää enemmän Salamalta, niin sen takia mä otin tämän Myrskyn. Eli tässä on Sara. Tän mä sain tyyli 8-vuotiaana. Joo, silloin mä en oikein vielä leikkinyt tällä, koska mä en hirveästi tykännyt Schleiss-ukkeleista, enkä mua hirveästi kiinnostanutkaan Schleiss-hepat. Ja tälleen, mut nyt mua kiinnostaa ja silleen. Eli no, tässä on Sara, tää on 16-vuotias, tää on lännenratsastaja ja sitten se rakastaa sen villihevosta Myrskyä, minkä se löysi villinä. Ja mä sitten, sanoinko mä, että mä esittän järjestyksessä, missä mä sanon ne? Niin jo sanoin. No, mennään seuraavaan. Sitten on Milla. Milla on Saran pikkusisko, 14-vuotias. Mä en muista yhtään, mistä mä oon saanut tän. Eiku niin joo, tää ostettiin mulla kaupasta. Joo, eli mulla on tää. Ja sitten Millan hoitohevonen on tässä. Täplis ja siltä puuttuu yksi korva, koska no pitkä juttu. Ja tää täplis on kyllä yksi mun niinku lempparillisleissestä, että tää on tosi kaunis. Mut joo, sit seuraavaan. Sitten mä en muista yhtään, että mikä vuosi mulla olisi Schleiss-joulukalenteri. Se taisi olla 3. luokalla. Eikö silloin mulla oli, eikö 4. luokalla mulla oli, niin tää Schleiss-kalenteri. Ja sit mä sain sitten tämän hahmon. Mua edelleen harmittaa Schleiss-kalenteri, koska mä sain sieltä niin paljon kaikkea siistiä tavaraa. Mä sain 2 kaunista hevosta. Siinä mä sain niin semmosen coolin talutusjutun, minkä pystyi laittaa hevosta. Mä oon ihan kaiken. Ainoa, mitä mä sain Schleiss-kalenterista, mitä mulla on vielä tallessa, on ne 2 hevosta, tää ukkeli ja tämä. Kaikki
muut siinä oli omenakasoi, tautusihnoja, kaikkea muuta. Kaikki mä oon hukannut. Jep. Eli äiti on siis niinku tää on siis Millan ja Saran äiti. Ja tää on siis niinku tän tallin omistaja ja sit niinku valmentaja. Ja no tää ei silleen niinku ratsasta enää, mutta täällä on kuitenkin hoitohevonen, koska miksi ei. Eli tässä niin on, tälle on itse asiassa nimeä. Voitte laittaa ylikin mun shorts-videoiden kommentteihin, jos teillä on täällä nimi-ideaa. Eli tää on tämmönen, en nyt muista yhtään mikä rotu, mutta tää on tämmönen uroshevonen. Uros, sanottiinko se niin? Ei kun siis ori. Joo, tää on ori. Seuraavaan. Sitten tässä on siiri. Tän mä taisin saada. Joo, tää me ostettiin. Tää on ostettu kirpparilta ja sitten tässä on sen hoitohevonen. Tän nimi on ennen villasukka, mutta se oli vähän pitkä. Eikä sit sukka, ei se oikein sopinut se nimi tälle. Niin mä voisin vaihtaa tän Angel. Se on mun mielestä hyvä. Ja tääkin on yksi mun suosikkishleissistä, tää on aivan ihana. Jos te haluatte, niin mä voin kanssa tehdä videon, missä tavallaan silleen niinku, mä en oikein tiedä miten sanotaan niinku ränkätään mun niinku schleissit silleen niinku, niin joo, parhaimmasta huonoimpaa schleissin. Tai mä en kyllä vihaa yhtäkään mun schleissiä, mä tykkään kaikista mun schleisseistä, mutta eikä muuta tehdä sellainen video. Jos te haluatte semmosen, jos te haluatte syyssarjan lisäksi vielä sen, niin sit 15 peukkua yhteensä tällä videolla. Mut joo, sitten niin tässä on Angel ja tässä on Siiri. Ja Siiri on 16-vuotias ja tuolla äitillä ei ole sit ikää, koska en mä vaan tiedä. Sitten tää on sama hahmo kuin Siiri, mutta tän vaan mä oon maalannut. Tämä taisi saada joululahjaksi, tää on vähän. Mä oon niinku maalannut tän housut tälleen tummaksi ja sitten mä oon värjännyt sen punaisen takin. Tätä täytyisi maalaa uudestaan, tää on vähän kulunut. Ja sit mä laittan tää oranssit hiukset. Joo. Se pitäisi värjätä uudelleen. Voisin värjätä ton kypäränkin vaikka, koska miksei. Niin. Ei, tän nimi on siis Alma ja tää on 16-vuotias. Ai niin, ja Alman hoitohevonen on... ei. Tämä. Cookie. Ja... mulla on mun kännykän muistiossa sit näitä heppojen rodut, mutta... Mä sit kerron joskus toista. Seuraavaan. Sitten tässä on Ilona. Ja Ilonan hoitohevonen on... Ilona on 16-vuotias. Sitten tässä on hoitohevonen Susanna. Ai niin, mä unohdin kertoa, mistä mä sain ne schleissit. Eli siis... Saran niin joo, se oli joululahjaksi. Alman hoitohevonen Cookie on ostettu kaupasta. Ja sitten Täplissä on ostettu kaupasta, Cookie on ostettu kaupasta, Myrsky on saatu lahjaksi ja kirpparilta on Siirin hoitohevonen. Joo, ja tämän mä sain joskus mun kaverilta ihan vaan muutamaan, koska se ei leikkinyt Ashleishen, niin se antoi mulle tän. Tää on aika vanha ja silleen ja kulunut, mut ei se mua haittaa, mä tykkään tosta Ashleishista. Ja joo. Ai niin, ja sit mä sain, Ilona on ostettu mulle kirpparilta, joo. Mulla ei ole mitään hajua tästä. Okei, tää on Saara, tää on Siirin kaksonen. Mulla ei ole hajuakaan, mistä mä sain tän. Mut joo. Tän hoitohevonen... Oota, mä oon nyt mennyt... Tekin näissä hoitohevosissa sekaisin. Oottakaa hetki. Sori, mä olin ihan väärässä näitten kahden hoitohevosesta. Eli siis niinku... Tän Saaran, sillä oli Susanna ja Ilonalla oli Kukka. Joo, jatketaan. Ai niin, ja Kukka on siis ostettu ihan vaan kaupasta. Suuri osa näistä on. Ja Milla on mun lempiukkeli, mutta tää on mun niinku toisiksi lemppariukkeli. Mä tykkään tästä. Tämä sain mun mielestä viime vuonna joululahjaksi, joo. Tää on vaan niin siisti. Tää on tämmönen pinkki takki, tää on kaunis kypärä, mä tykkään tän hiuksista. Tän nimi on siis Camilla. Ja sitten sen hoitohevonen. Mä en nyt muista tän nimeä. No, nimiehdotuksia jonkun videon kommentissa sitten. Joo. Okei.
Nyt kun nukkelit on esitelty, niin voidaan siirtyä hevosten pariin ja mä näytän teille mun ikuisuusprojektin. Eli joo, täällä mun huoneen nurkassa on tämmönen ikuisuusprojekti, eli mä hankin kuumaliimapyssyn ja mä nyt teen tämmöstä aitausta, tai tämmöstä niinku karsinaa, koska mä tykkään Schleich Rambosta, mä katon sitä usein ja mä oon vaan ollut niin kade, kun se on niin siisti talli ja kaikkea. Ja mä oon vaan miettinyt, että miten se on vaan tehnyt sit niin hienoa ja muuta. Ja vaikka mä tiedän, että ei ole lähelläkään sitä, millainen se on, nää kaikki on ihan kuumaliimassa ja nämä karsinat ja muuta, niin ei se mitään. Mä tykkään tästä. Eli sitten kun mä oon saanut kaikki näitä hevosia karsinat, koska mä oon pahvilaatikoita ja näitä puutikkuisen verran, niin sitten mä niin teen varmaan sen syysseerisarjan jutskan. Mut joo, sitten hevoset. Otetaan vaikka varsoista. Mä en halua, että tää video kestää niin hirveän kauan, koska mun pitää tehdä muitakin juttuja. Niin no joo, mun pitää harjoittaa kokeisia ja muuta, mut joo. Niin mä näytän tälle rivissä. Eli tässä on Emma. Eikö tää on Emmi? Joo, Emmi. Ja mä laitan nopeasti järjestyksen taas, miten mä oon saanut nää. Näin, nyt ne on järjestyssä. Eli tässä on Emmi. Olisiko tää ollut Mustangi Varsa? Ei tää ollut. No en mä tiedä. Sitten tässä on Täplis Junior, koska tää on Täpliksen Varsa. Sitten tässä on, tälle on nimeä itse asiassa. Tässä on niin Pätkis. Ostettu kalenterista, ostettu kirppareilta. Sitten tää on Daniel, ja sitten tää on, tälläkään ei ole nimeä. Siinä oli mun varsat. Okei, mä näytän ensin hevoset, mitkä ei ole mun tallialueella, ja sitten mä näytän ne, mitkä on mun tallialueella. Okei. Tän nimi on Lilia. Musta mä voisin ehkä vaihtaa tätä nimeä, mutta mun mielestä kyllä Lilia on ehkä ihan kiva tää, niin tarkennaa. No, ihan sama. Niin tää on Lilia, ja jos te mietitte, miksi tää näyttää täältä, niin kun mä sain tän mun kaverilta, mä pesin tän, koska mä luulin, että tää harmaa hevonen. Ja kun mä pesin tän, tästä lähti ihan sairasti harmaat väri pois, sitten tuli vaan tänne valkoinen. Et musta se olikin alun perinkin, mutta mä en tiedä mitä täällä hevosella oltiin tehty. Mut joo, niin tämä sain siis mun kaverilta, ja joo. Tää on Schleich-joulukalenterista, ja tälle on nimeä. Tässä niin Ori ja Tamma, ja joo, tää oli Ori, eli Ori, Suklaa ja Tamma, Laku. Mulla on siis 2 ihan samanlaista hevosta, niin joo, kummallakaan näistä on vielä nimeä. Tän nimi on Koralli. Tietäjät tietää, tää oli mun siinä Meren hevonen -sarjassa. Ja joo, Koralli on aivan ihana heppa. Mä sain tän joululahjaksi, joo. Ehkä mä en lähde selittää enempää, mistä nämä hevoset, koska siinä kestää ehkä vähän liikaa ja suurin osa on kaupasta, niin ei silloin väliin. Tässä on Aurinko, tää on varmaan mun isoin Schleich-heppa. Mulla ei ole hajuakaan, mitä ihmettä tän hännällä on tapahtunut, mutta tälläkään ei ole nimeä. Sitten tässä on Luna, yksi mun lempischleicheistä, tää on aivan ihana. Mun lempischleichit on varmaan tää, mun lempischleichit on varmaan tää ja sitten niin Täplis. Ja sitten tässä aivan ihana, tää on mun lemppari miniponi. Vaikka mulla onkin niitä vain 2, niin tästä mä tykkään just enemmän. Tää on niin söpö. Tää nimi on siis Pampula. Ja en mä tiedä mistä mä keksin ton nimen, mutta se on niin söpö. Ja tämä sain joululahjaksi, joo. Sitten tallialla, eli tässä yksinäisessä karsinassa on siis Pompula, ja tämä sain mun kaverilta. Tää on todella söpö miniponi. Sitten tälle ei ole nimeä. Mä en tiedä miksi mun kamera tarkentaa nyt näin huonosti, mutta joo, tälle on nimeä, ja tämänkin mä sain mun yhdet kaverilta, ja mä en tiedä mitä täällä on tapahtunut. Sitten tää oli mun ihan ensimmäinen Schleich-heppa, mitä mä oon ikinä saanut. Tai oota, kun mä voin näyttää tätä. Ennen kuin mä edes sain tietää, mitä Schleichit on, ja aloin tykkää Schleichistä, niin nää oli mun ekas Schleichit ikinä. Eli mä en tiedä miksi, mutta
Tän nimi on ollut ennen aina Veeti, mutta mä ajattelin vaihtaa tämän nimen, koska Veeti on vähän sellainen ihmismäinen nimi. Niin tän nimi on siis Applewood, eli ehkä omenametsä, mutta vaan englanniksi. Ja sitten tässä on Emma. Ja nämä molemmat hevoset mä oon siis niinku saanut vissiin mun isosiskolta. Joo. Mä en muista saaks mä tän Schleis-joulukalenterista vai ostettiinko tää mulle. Mut joo, tälle on nimeä. Mun toisiksi lemppariponeista tää on Rose. Ja tää on ostettu kaupasta. Tässä on Snowball ja se on niin surullista kun tää tähti jalka. Mun piti liimaa se, sit kun mä saan liimaa, mut sit mä vaan hukkasin tän jalan. Viimeistä viedään toisiksi pikaheppaa. Tässä on Salama. Ja tää ostettiin kaupasta, koska miksi ei. Ja joo. Ja viimeinen, vaikka mä rakastan kaikki mun Schleisheppoa, niin tää on varmaan kolmanneksi suosikki, mutta tykkään kaikista. Ja tässä on Nipsu. Ja joo, mä mietin eka, että jos tää nimi olisi joku Toffee. Mutta sitten mä ajattelin kuitenkin, että mieluummin Nipsu. Se sopii täällä hevosella paremmin. Siinä oli mun kaikki Schleishepat. Okei, siinä oli mun kaikki Schleishepat. Ja tälle videolle 10 peukkua saatte syysleirisarjan. Ja sit jos haluatte, että mä niinku teen video, missä mä järjestän niinku parhaimmasta huonompaa mun Schleishepat, niin sitten 15 peukkua. Ja hyvää joulun odotusta. Jos te menette katsomaan mun shorts-videot, niin sitten te voitte nähdä mun joulukalenterivideon. Ja sitten jos te haluatte niin, tai teillä on tyysää tai jotain, niin voitte kirjoittaa sinne, mikä joulukalenteri teillä on. Hyvää joulun odotusta! Moikka! Se olisi ensi videoon!